Karjan varastomyynnistä hankit yksilölliset ja laadukkaat keittiökalusteet mittatilaustyönä, täysin asennusvalmiina, kotiin kuljetettuina tai jopa valmiiksi kotiisi asennettuina, aina kilpailukykyiseen hintaan. Liike on tullut asiakkaille tutuksi aina ystävällisestä ja avuliaasta palvelustaan sekä yksilöllisistä ja laadukkaista huonekaluistaan. Tänä päivänä tuotevalikoimamme ja toimintamme on edelleen samoilla linjoilla, joskin olemme lisänneet valikoimiimme uutuutena sisustustarvikkeet ja lahjatavarat sekä valaisimet, joita löytyy lähes 500 erilaista mallia. Laadun takeena kotimainen työ ja tuotteet. Ammattipuuseppämme valmistavat kaapistojen rungot yli 15 vuoden kokemuksella. Voit suunnitella vapaasti oman unelmakeittiösi. Edustamamme ovivalmistajan malli, pinta ja värivalikoima on mittava. Myös työtasovaihtoehtoja on tarjolla runsaasti. Me autamme myös mielellämme suunnittelussa ja teemme aidon näköiset kuvat keittiöstäsi suunnitteluohjelmiston avulla. Karjaan varastomyynnistä saat luotettavaa ja asiantuntevaa palvelua, jonka avulla toteutat toimivan, kestävän ja laadukkaan, modernin tai perinteisen, mutta ennen kaikkea viihtyisän keittiön, sinun keittiösi. Karjaan varastomyynti, tervetuloa tutustumaan!